Avataan Mäntsälän kunnanvaltuuston kokous ja aurinkoista iltapäivää kaikille. Kello on 17 ja tämän kokouksen kokouskutsu on lähetetty kaikille kunnanvaltuutetuille työjärjestyksen mukaisesti. Kokouskutsu on julkipantu 12.3.2024 Mäntsälän kunnan kotisivuilla. Ja tämän kokouksen pöytäkirja pidetään yleisesti nähtävänä yleisessä tietoverkossa 22.3.2024 alkaen. Ja toimitetaan nimenhuuto, hallintojohtaja, olkaa hyvä. Aalto Jussi, Alaluusua Sari, Allonen Ilkka, Brusila Erik, Koltz Pauli, paikalla, Hallikainen Heli, Havula Tapio, Heikkilä Juhoville, Heikkilä Jussi, paikalla, Heikkilä Teuvo, olen, Heimurto Katri, olen, Heinonen Kalevi, Helin Anna, olen, Inkinen Juhamatti, paikalla, Juutinen Ari, paikalla, Kalenius Kristiina, paikalla, Karttunen Osku, paikalla, ja Touhuvenen Pihla, paikalla, Koivula Susanna, paikalla. Kokko Eero ilmoittanut esteestä, Hoffman Heidi, paikalla. Kopra Sanna ilmoittanut esteestä, Herttuainen Auli, paikalla. Kosonen Jyrki, paikalla. Krakau Harri, paikalla. Kujanpää Tiina, paikalla. Laakso Teemu, Laine Tytti, paikalla. Lampi Satu, paikalla. Laukkanen Erkki, okei. Sitten Leino Timo, paikalla. Manninen Katri, paikalla. Manninen Mariana, paikalla. Niemikorpi Emil, Ilton Estestä, Eronen Anssi, paikalla. Oho. Se oli raju. Pekkinen Pauli, paikalla. Ravonlainen Heta, paikalla. Rinne Antti, paikalla. Sillanpää Jari ilmoittanut esteestä, Eero Asko, paikalla. Särkijärvi Tuuli, paikalla. Leppinen Maria, paikalla. Toivonen Tero esteestä ja Jarmo on paikalla. Tuomisto Emmi, Varastajärvän Annika, paikalla. Vierikko Tarja, Virpiaro Matti, paikalla. Sitten on nuorisovaltuustelusta Kivistö Rosa Julia, paikalla. Viranhaltijat Kummerus Vesa, paikalla. Samola Riitta, paikalla. Pynttäri Mika, paikalla. Ahmo Timo, paikalla. Annu Laurille allekirjoittanut. Onko muita? Ei ole. Varaa on. Eli paikalla on 42 valtuutettua, joista 5 on varavaltuutettuja. Ja mennään tuonne asiakohtaan 1, kokouksen laillisuus ja päätösvaltaisuus. Ja todetaan kokous lailliseksi ja päätösvaltaiseksi. Asiakohta 2. Pöytäkirjan tarkastajien valinta. Päätösesityksenä on, että valitaan pöytäkirjan tarkastajiksi Heli Hallikainen ja Juhoville Heikkilä. Sopiiko molemmille? Sopii. Hyvä, hienoa. Eli valitaan teidät pöytäkirjan tarkastajiksi ja pöytäkirjan tarkastajille ilmoitetaan, että pöytäkirjan tarkastus suoritetaan hallintojohtajan työhuoneessa. Ja mennään asiakohtaan 3. Työjärjestyksen hyväksyminen. Eli esityksenä on, että hyväksytään esityslistan mukainen työjärjestys. Avaan tältä osin keskustelun. Päätän keskustelun, ei pyydettyjä puheenvuoroja. Hyväksytään esityslistan mukaan. Mennään asiakohtaan 4. Nivoskonsernin yhtiöiden vuonna 2024 nostettavien lainojen ja näille otettavien korkosuojausten takaaminen. Ja
Tältä osin päätösehdotuksena on, että kunnanvaltuusto päättää antaa 80% omavelkaisen takauksen Nivos Oy:lle 11 miljoonan euron lainalle ja lainalle otettavalle korkosuojalle, antaa täysimääräisen 100% omavelkaisen takauksen Nivos Vesi ja Lämpö Oy:n 5 miljoonan euron lainalle ja lainalle otettavalle korkosuojalle, antaa täysimääräisen 100% omavelkaisen takauksen Nivos Verkot Oy:n yhteensä 12 miljoonan euron kolmelle erilliselle bullet-lainalle ja lainoille otettaville korkosuojauksille, että takaukset kattavat luoton pääoman korot sekä muut kulut. Takaukset ovat voimassa laina-aikaa pidemmälle. Että takauksista toimitetaan takausvastuun suuruiset vastavakuudet ja valtuuttaa kunnanhallituksen toimeenpanemaan valtuuston nyt antamat takaukset sekä kunnanjohtajan allekirjoittamaan annettavat takaussitoumukset ehtoineen Mäntsälän kunnan hallintosäännön mukaisesti. Ja avaan tältä osin keskustelun. Valtuutettu Jussi Heikkilä, olkaa hyvä. Kiitos puheenjohtaja. On isoja summia, olisin siitä vähän saanut briefausta tarkemmin, että mikä on niin kuin menettelyn niin kuin kokonaisajatus siinä. Tässä on tosi isot summat kysymyksessä. Kiitos. Kiitos paljon. Ja jos talousjohtaja Samola lyhyesti kertoo tästä. Kuuluuko? No nyt. Joo, kiitos. Eli tosiaan kunnan takausvastuut nyt tilinpäätöshetkellä Nivos-konsernin lainojen osalta on toi 48 miljoonaa euroa, ja tässä nyt ollaan uusimassa näitä lainatakauksia, jotka ovat jo tällä hetkellä kunnan takausvastuun piirissä. Eli Nivos-konsernissa on erääntymässä nyt 15.10. kolme bullet-lainaa, jotka on yhteissummaltaan tämän 28 miljoonaa euroa, ja näillä niin kuin takauspäätöksillä ei nyt muuteta sitä tilannetta sinänsä miksikään. Eli tavallaan uusitaan nämä lainatakaukset sitten, kun Nivos-konserni joutuu nyt sitten uusimaan omia lainoja. Kiitoksia. Onko muita puheenvuoropyyntöjä? Valtuutettu Kosonen, olkaa hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Olisin uteliaisuudesta kysynyt, kun on isoja summia, että paljonko tuommoinen korkosuoja maksaa tämän luokan lainoissa? Talousjohtaja, olkaa hyvä. Joo, eli varmasti lainakohtaisesti sit kilpailutetaan näitä korkosuojia, että tällä hetkellä nyt vähän erilaisia hinnoitteluita on eri ajankohtina, kun otetaan niitä suojauksia. Eli nyt kun kunta otti omille lainoilleen korkosuojauksia, jotka alkaa niin kuin 2 vuoden päästä se suojaus, niin sille saatiin ihan kohtuu edullinen se suojaustaso. Eli se oli noin 2,5 oli se korkoprosentin hinta. Ja näissä nyt tosissaan jos nyt ottaa korkosuojaa, niin voi olla tietysti kalliimpaa, mutta se on varmasti sitten aina elää se hinta niin kuin sen mukaisesti, kun otetaan, minä ajankohtana se otetaan. Että En nyt osaa tarkalleen sanoa, että mikä rahan hinta nyt tällä hetkellä on. Kiitoksia. Saanko mä jatkaa? Onko aina käytetty korkosuojausta? Koska eihän nyt, korothan on menossa alaspäin ehkä. Onko se käytäntö, että ne aina on ne korkosuojaut näissä mukana? No, kunta on valtuusto on päättänyt näistä sijoitus- ja rahoitustoiminnan periaatteista, ja siinä on päätetty niin, että kunnan lainataso suojataan 50% siitä lainamäärästä, ja sitä ollaan nyt sitten pyritty ylläpitämään. Et tällä hetkellä kunnan niin kuin lainoista on suojattu noin 80%, ja siinä on osa on kiinteäkorkoista lainaa, ja sitten osa vaihtuvakorkoisista lainoista on sitten suojattu tällaisilla koronvaihtosopimuksilla, jolla sitten saadaan niin kuin tavallaan turvattua, se on vähän niin kuin vakuutuksenomainen
sitten sille lainarahalle, että me tiedetään, että paljonko me joudumme siitä maksamaan. Nivoksessa on myös vastaavan kaltainen suojauspolitiikka päätetty, että siellä myös sitten 50% siitä lainakannasta suojataan. Se on tietysti, kun lainaa nyt tässäkin esityksessä nostetaan vähän eri aikoina, niin sitten se vähän tasaa sitä riskiä sit siltä osin, että paljonko sitten maksaa minäkin hetkenä laina ja sitten sen suojaaminen. Mutta että se on sellainen 50% on se lainasuojaustaso sekä kunnassa että Nivoskonsernissa. Kiitos paljon. Valtuutettu Laukkanen, olkaa hyvä. Kiitos, rouva puheenjohtaja. Yksi termikysymys ja sitten ihan oikea kysymys. Mitä tämä lyhenevä tarkoittaa täällä? Mä en ole törmännyt siihen, enkä ehtinyt myöskään googlettaa. Annetaan ymmärtää, että niin kun, sillä on niin kun suora yhteys tähän niin kun velkataakkaan. Mutta jos lainat uusitaan vaikka lyhyemmänkin aikavälin sisällä, mutta kuitenkin ne uusitaan, niin velkataakkaan pysyy samana. Tässä on varmasti minulla joku äärinkäsitys, jos saan tähän pientä opastusta. Mutta se varsinainen kysymys sitten on, että täällä puhutaan, että näille omavelkaisille takauksille tulee myös täysimääräiset vastavakuudet. Mutta kun Nivos-yhtiö on täysin kunnan omistuksessa, niin mikä merkitys tällä nyt oikeastaan on? Mehän emme saa toisen yhtiön, meille vieraan yhtiön omaisuutta millään tavalla merkittyä. Kysymys on omasta yhtiöstä. Kiitos. Kiitos, talousjohtaja, olkaa hyvä. Joo, eli nämä lainatyypit on joko tasalyheneviä tai sitten pullet lainoja. Nämä, mitkä nyt on tämä lainasuunnitelma tässä, niin siellä on sekä niitä lyheneviä lainoja, joita sitten suunnitelman mukaisesti sitten lyhennetään. Sitten on tällaisia pullet lainoja, jotka tulee kerta rysäyksellä niin sanotusti maksettavaksi. Se, mikä nyt tietysti on hyvä, että nyt näitä lainoja myös lyhennetään, eli nämä mitkä 28 miljoonaa nyt tässä erääntyy, niin nämä on ollut tällaisia pullet lainoja, eli niitä ei ole lyhennetty ollenkaan, ja nyt sitten nämä tulevat lainat, niin ne on sitten sekä tasalyhenteisiä että sitten pullet lainoja, ja tällä saadaan sitten sitä konsernin velkataakkaa myös vähenemään, kun niitä myös lyhennetään. Ja sitten toinen kysymys liittyen tähän suojaukseen tai vastavakuuksiin, niin tämä on totta, että tietysti nämä on niin kuin konsernin sisällä 100% yhtiö, että sinänsä se voi antaa kuitenkin jonkinnäköisen sitten, jos tulisi jotain ongelmatilanteita, niin meillä on kuitenkin sitten siellä sellainen sopimus, että tavallaan kunnan nämä vastavakuudet huomioidaan sitten siinä, että jos nyt tulisi joku konkurssitilanne tai muu, niin sitten niin kuin kunta olisi siinä etusijaisuusjärjestyksessä kuitenkin jollain tavalla etulinjassa niin sanotusti saamassa näitä vakuuksia. Kiitoksia talousjohtajalle. Onko vielä muita kysymyksiä? Ei näy, joten päätän keskusteluun ja hyväksytään päätösehdotuksen mukaisesti. Mennään kohtaan 5, varavaltuutetun määrääminen. Ja tältä osin päätösehdotuksena on, että kunnanvaltuusto merkitsee tiedoksi keskusvaalilautakunnan 9. helmikuuta 2024 päätöksen SDP:n 9. varavaltuutetun määräämisestä. Ja tämä varavaltuutettu on Minna Ojala nykyiseltä nimeltä. Ja avaan tältä osin keskustelun. Ei pyydettyjä puheenvuoroja, joten päätän keskustelun ja hyväksytään päätösehdotuksen mukaisesti. Mennään kohtaan 6, UNICEFin lapsiystävällinen kuntamallin hakeminen. Ja tämän osalta päätösehdotus on, että kunnanvaltuusto merkitsee tiedoksi kunnanhallituksen päätöksen UNICEFin lapsiystävällinen kuntamallin hakemisesta sekä koordinaatioryhmän kokoonpanon.
ja avaan keskustelun tältä osin. Selvä, eli annetaan ensimmäinen puheenvuoro kuiskauksesta täältä sivistysjohtaja Ahvolle, olkaa hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Eli kunnanvaltuustolle informaatiota, meidän lapsen tuen ja hyvinvoinnin asiantuntija, joka on tämä kuntakoordinaattori, niin oli UNICEFin yhteydessä alkuvuodesta, ja UNICEF ilmoitti, että tänä vuonna ei oteta tätä hakua ollenkaan käyttöön, eli vasta sitten vuonna 2025 me voidaan niin kuin hakea tähän virallisesti tähän UNICEFin lapsiystävälliseen kuntamalliin. Mutta me edistetään kuitenkin koordinaatioryhmässä ja muilla toimenpiteillä tätä mallin hakemista. Kiitoksia. Ei muita pyydettyjä puheenvuoroja, joten mennään tuon päätösehdotuksen mukaisesti, merkitään tiedoksi. Ja asiakohta 7. Vuoden 2023 aikana tehdyt valtuustoaloitteet ja niiden käsittelyvaiheet ja toimenpiteet. Ja tältä osin päätösehdotuksena on, että kunnanvaltuusto merkitsee tiedoksi vuoden 2023 aikana tehdyt valtuustoaloitteet sekä niiden käsittelyvaiheet. Ja avaan tältä osin keskustelun. Onko pyydettyjä puheenvuoroja? En näe, joten päätän keskustelun ja merkitään nämä tiedoksi ehdotuksen mukaan. Sitten mennään kohtaan 8 ilmoitusasiat. Kunnanvaltuustolle on lähetetty tiedoksi seuraavat asiat, eli luottamushenkilöille on ennen valtuuston kokousta tänään annettu opastusta siirtymisestä kaksivaiheiseen tunnistautumiseen, ja tilaisuudessa on paikan päällä valtuustosalissa Telian IT-tuen edustajat myöskin tämän kokouksen jälkeen, jos jollain vielä tämä jäi kesken, eli kokouksen jälkeen vielä voi kysyä tähän neuvoa. Ja kaikille avoin kuntalaisilta on torstaina 18.4.2024 kello 17.30 Kirkonkylän koululla. Tervetuloa kaikille sinne. Ja myöskin valtuuston iltakoulu on maanantaina 22.4. kello 15 alkaen. Lisäksi 27.3. on valtuustoinfo Teamsissa TE-uudistuksesta kello 17-18, eli tervetuloa kaikille linjoille tuolloin. Ja vielä toukokuun alussa 6.5. niin myöskin kaikki päättäjät tervetulleita keräämään roskeja ja pitämään kuntaamme siistinä, eli tuolloin on osallistumme 1 000 000 roskapussia keräykseen kello 16 alkaen. Onko muita ilmoitusasioita? Onko sitten valtuutettujen esittämiä aloitteita tässä vaiheessa? Tällä kertaa ei valtuutettujen esittämiä aloitteitakaan. Siinä tapauksessa niin annen kuntalain mukaisen valitusosoituksen ja valtuuston kokous päättyy ajassa 17.19.